Mä en voi häviä, mä en vaan voi. Lumilautailu, hiihto, ammuntahiihto. Hei! Pop, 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 pop! Antaa palaa valmiin vaikka Gin tonic, kossu vissy ja vodka soda. Mitäs vesi? Muistakaa välivesi, hei. Tää on kaikista tärkein. Äijä tietää. jaksaa, muuta kuin seuraava askel. 360, 720, tonni 80. Äijä vetää vaan asteita! Pimeätä puolta mä pelkään, en vaan Loska, räntä, mitä muissa mä lumi, musta se myöskin elää. Niinpä mä uteri. suuntaa katseen Meni läpi. Yes, tasoissa ollaan. En oo vielä hävinnyt tätä. ja manailee henkiä itseni ääriä kurotteleen. Hardwell, Martin Garrix, David Guetta. Ei. Kunhan ne rappuset riittävän nopeasti Makoilla selällä, katto